Miten sä, Milka, oot tutustunut tähän Twilight-maailmaan? Alun perin ihan nettifoorumien kautta tämmöisiin fanitaiteeseen ja muuhun ihkutukseen ja sitten sen elokuvan kautta. Miten sä, Ester, oot löytänyt Twilightin? No sama aluksi. Ensinnäkin kuulin niitä vihaisia ihmisten kommentteja, mitä vampyreille on tehty. Mutta kyllä sitten oli just semmoinen, että katsoi elokuvan, niin oli sitten ihan visuaalisesti miellyttävä. Oletteko te ollut kiinnostuneita vampyyreistä jo ennen tätä Twilightia? Joo, mä oon aika pitkään kehitellyt semmosia fiktiivisiä hahmoja, tai omia hahmoja vampyyreistä nyt about joku 4 vuotta. Että teema on tuttu. Ja sitä sä varmaan siinä sun Twilight-kilpailun voittaneessa kuvassakin ilmensit. Joo, vaikka ne on kyllä vähän värikkäämpiä otuksia, mutta mä menin tommoisen japanilaisen estetiikan puolelle, eli, tai no, kumminkin eurooppalaista meininkiä, että kaunista ja muassa kauhun ja kuoleman ja kauneuden estetiikkaa. Osaatteko te muuten enemmän alan asiantuntijoina selittää meille, kun yleensä iltapäivässä ehkä eniten on hämmentänyt se, että minne ne katoaa ne Jacobin housut silloin, kun se muuttuu ihmissudeksi? No se on varmaan aika monessakin ihmissusi muuntumisessa, ne vaan katoaa sinne karvojen alle, epäilisin. Mutta mistä ne tulee takaisin? Sieltä karvojen ihmissusi vaatturit kuule on töissä koko ajan. Materialisoituu sinne. Ehkä tämä on sellaisia yliluonnollisia asioita, että me ei vaan voida ymmärtää. Mitkä on Ester fiilikset? Kohta menette tapaamaan Tayloria ja Kirstenia. No, mä en jännittää silleen, että tulee epämääräiset kylmät väreet, mutta ei tiedä, onko se pelkoa vai jännitystä vai mitä. Onko sulla, Milka, fyysisiä jännitysoireita? Onhan mä tässä kouristuneena krampissa, että mä en tässä pysty liikkuu. Sä oot, Milka, eilen vielä ennen nukkumaan menoa tehnyt jotain Taylorille ja Kirstenille. Mitä sä oot tehnyt? Eli mä aloin luonnostella näistä tietokoneella nopeita luonnoksia ja sitten aloin tuotettaa lopullista versiota ihan vesivärimaalauksella ja yhdistin loput puuväriä. Ja sitten mä jatkoin yön jälkeen sitten aamulla lentokoneessa ja nyt kahviloissakin vähän. Eli koko päivä on ollut fanitaidetyöstöä? Joo, siinä pysyy tunnelma korkealla. Näytäs miltä ne näyttää. Sieltä tultiin kättelemään eritsekaan Krist ja sitten tuli se. Joo. No minkälainen oli käden puristus? No kumma Kristin oli kyllä voimakkaampi kuin Taylor vähän hento. En tiedä, onko se joku vesihukka vai mikä. Lämmin ja pehmeä. Joo, niin no pehmeä se oli kyllä. No saitteko te kysyä jotain? Se oli ihan sikaa nopea siis, että niinku, että sitten rivin, onko siellä jotain, mitä on nimmari? Te saitte nimmarin? Joo. Joo, näyttäkääs kamerallekin. Ulala. Että on aika etuoikeutettu olo. Joo.